Eli tulit siihen Mehiläisen ensimmäiseen hoivakotiin täällä, siihen Myllykosken hoivakotiin yksikönjohtajaksi, ja nyt olet sitten saanut tämänkin Kustaankodin, niin miten pystyy hoitamaan näitä kahta, näin kuitenkin vähän kaukana toisistaan, ja varmaan täyttä työpäivää saa tehdä vielä tässä vaiheessa, vai? Joo, kyllä joo, varsinkin näin alkuvaiheessa, niin tämähän on aina nämä käynnistysvaiheet on aika rankkoja, mutta tietysti täytyy sanoa, että nyt kun tämä on jo tai on useampi käynnistys takana, niin tämä meni meiltä, niin kuin meidän palvelupäällikön kanssa jo niin kuin tosi hyvin tämä Kustaankodin käynnistys, että ollaan pystytty ennakoimaan niin paljon kaikkea, että tuntuu, että tällä hetkellä kun tämä meidän ryhmäkodeissa käy, niin siellä on aika rauhallinen olotila nyt jo, mikä usein on sitten taas, menee useita kuukausia, niin nyt tuntuu, että meillä on aika hyvin ollaan saatu niin kuin käynnistetty, että osattu ehkä ennakoida niitä asioita, mitä voi tulla, niitä ongelmia. Ja niin. No eihän tässä ole kuin pari viikkoa siitä muutosta kuitenkin. Että niin, kolmas viikko on nyt käynnissä, mutta tosi hyvin ollaan saatu käyntiin nyt. Ja sitten tosiaan niin kun meidän palvelupäällikölläkin Anne Koivulalla, niin hänelläkin on tässä tämä toinen käynnistys nyt vielä niin tuoreessa muistissa, kun me tosiaan syyskuussa on auennut vasta Koskikoti Myllykoskella. Niitä on tapahtunut niin puolen vuoden sisällä nyt jo toinen käynnistys, niin onhan se silleen haasteellista toki, kun on 2 yksikköä me molemmilla, että Annellakin on niin kuin alaisuudessa oli 80 henkilöä, mutta meillä on sitten molemmissa taloissa sairaanhoitajat, jotka on tiimivetäjänä, eli he hoitaa sitten osan näistä työvuorolistoista ja kaikista tämmöisistä niin kuin päivittäisistä sijaisrekrytoinneista ja muusta, että jos tulee akuutteja sairaslomia ja näin, niin iso apu siitä, että kyllä me ollaan aika hyvin. Et ei ihan hirveän, että muutama semmoinen tosi pitkä työpäivä ollut, mutta aika hyvin ollaan pystytty niin kuin suht normaali työaikaa tekemään jo nyt tässä niin kuin viimeisen viikon aikana. Vaikka sekin taidat siirtyä päivän aikana kodista toiseen. Joo, kyllä tai silleen, että pyritään nyt jatkossa, kun tilanne vähän rauhoittuu, että tämä on niin kuin, täällä niin kuin startannut ihan silleen niin kuin normaalisti, niin sitten pyritään varmaan silleen jakamaan, että ollaan aina niin kuin kokonaisia päiviä, joko tuolla Koskikodilla tai kokonaisia päiviä sitten taas, mutta että puoliksi molempien työaika sitten jakaantuisi näihin molempiin yksiköihin. Britta Dölling-Hassus, kuuntelin sun koulutusta, niin voiko enää sen pätevämpää koulutusta olla tämmöiseen tehtävään, kuin mitä sä oot hankkinut, ja sitten tämä tausta kaupungin puolelta avopalveluista ja sitten hoivapalveluista ja sitten yksityiseltä puolelta? No niin, kyllä mä itse toivoisin, että geronomikoulutusta alettaisiin enemmän arvostamaan. Että me jotenkin, niin kuin minun harmittaa se, että geronomia ei osata vielä niin kuin hyödyntää. Ja jos joku niin nimenomaan tällaisissa tehostetussa palveluasumisyksikössä olisi niin kuin geronomeille töitä tosi paljon. Mutta tällä hetkellä, kun geronomia ei ole vielä niin kuin laillistettu tämä terveydenhuollon nimike, ammattinimike, niin heitä ei niin kuin tavallaan meilläkään voi laskea mitoitukseen. Että meilläkin niin kuin mitoitukseen laskettava hoitohenkilökunta koostuu vain sairaanhoitajista ja lähihoitajista. Että tavallaan se on sellainen problematiikka, että minä kyllä näkisin, että meillä olisi geronomeja joka ryhmäkodissa hyvä olla, koska varsinkin niin kuin ihan tämä meidän oma ammattikorkeakoulu tässä Kymenlaaksossa niin kouluttaa nimenomaan tämmöistä niin kuin toimintakykyä ylläpitävää, tai toimintakykyä nimenomaan tähän liikuntapuoleenhan siinä niin kuin panostetaan, eli hehän tekee yhteistyötä tätä koulutusta niin Pajulahden liikuntaopiston kanssa, eli siellä nimenomaan panostetaan tähän jäljellä olevaa toimintakyvyn ylläpitämiseen ja niihin voimavaralähtöiseen vanhustenhoitoon, mikä niin kuin minusta olisi sitä, mikä pitäisi nykypäivän entistä enemmän mennä. Ei niin. Meillä on niin jotenkin se diagnostiikka ja se sairauskeskeisyys sellainen siellä taustalla ja toimenpidekeskeisyys vielä, niin kuin itsekin sairaanhoitajana sen tunnistan. Niin. No kerro vähän vielä siitä, että minkälainen oli muutos kunnalliselta puolelta ja yksityiselle puolelle, kun silloin Attendoon siirryit ensin? No varmaan sellainen suurin ja varmaan se, mitä itse nimenomaan halusikin, oli se, että se vaikuttaminen tällä yksityissektorilla, että minä pystyn itse tähän mun oman työni tavallaan tähän, tai sanotaan oman taloni, jos nyt voi näin sanoa, niin siihen toimintaan ihan eri tavalla vaikuttaa ehkä kuin kuntasektori. Kuntasektori kuitenkin on aika raskas liikkeinen, että se kuitenkin se byrokratia on, että kaikki niin kuin projektit ja muut tämmöiset, niin nehän viedään kuitenkin kaikkien lautakuntien ja poliittisten päätösten läpi ja näin, että tässä me voidaan päättää, että lähdetään toteuttamaan jotain erilaista hoitometodia tai hoitonäkökulmaa ja ei sitä tarvitse sen kummemmin muuta kuin jos se on asukkaan hyväksi, niin silloin se on mahdollista toteuttaa ja kokeilla. Kuinka paljon poikkeaa sitten hoivakotipalvelu tai tämmöinen asenne tai työskentely
niin kunnallisella ja yksityisellä puolella toisistaan. Onko niissä hirveästi eroa? No en usko, että siis minä olen aina sanonut, kun paljon käydään tätä keskustelua tällä hetkellä niin kuin ihan jos niin kuin mediassakin, että jotenkin yksityissektorihan on ison suurennuslasin alla, mikä on tietysti toisaalta ihan oikeinkin, koska hyvä, että valvotaan ja hyvä, että epäkohtiin puututaan, mutta että jotenkin itse näkisin sen niin, että kun me kuitenkin on niin kuin hoitotyön ammattilaiset töissä molemmissa paikoissa ja kaikki on hoitajavallan antaneita ihmisiä, nämä meidän hoitajat, niin kyllä kaikkien pyrkimys varmasti on hoitaa hyvin ja niin kuin sydämellä näitä vanhukset. Niin kuin, jotenkin minun harmittaa se keskustelu, mitä tällä hetkellä käydään, että siellä nämä yksittäiset sitten tapaukset saa ihan hirveän isot mittasuhteet ja sitten unohdetaan se, että suurin osa kuitenkin varmasti on ihan hyvää hoivaa. Toki kehitettävää on niin kuin tosi paljon ja itse ainakin toivoisin, että entistä enemmän mentäisiin nimenomaan semmoiseen niin kun jos puhutaan palveluasumisesta, niin asukasnäkökulmasta tehtäisiin sitä hoitotyötä eikä hoitajan näkökulmasta. Että meillä on vielä hirveän vanhat laitoskulttuurin perinteet tässä hoitotyössä. Että en tiedä, mitä pitäisi tapahtua, että me hoitajat oikeasti joskus niin kun unohdettaisiin nämä aamukierrot ja päiväkierrot ja raportit ja kaikki tällaiset. Että oikeasti jos lähdetään asiakkaasta käsin, että mitä niin kuin yksittäinen vanhus, mitä hän toivoo, minkä näköiseksi hän haluaa niin kuin oman elämänsä saada, niin kyllähän sen pitäisi olla sen kaiken niin kuin keskiössä ja siitä lähtee se sitten nämä aikataulut ja kaikki muut tämmöiset, eikä niin, että se on vaan että nyt lähdetään aamukierrolle kello 7 ja 9 mennessä kaikki aamutoimet tehteet voidaan istua kahville. Että tämähän se on se, mikä meillä on siellä hirveän niin kuin vahvasti. Että sitä vastaan me ollaan kyllä alettu aika määrätietoisesti heti alusta asti nyt näissä meidän yksiköissä niin kyllä taistelemaan, että meillä niin tehtäisiin toisin. No onko se helpompi vaikuttaa, kun pääsee perustamaan oman yksikön ja henkilökunta tulee tavallaan eri paikoista, niin ei ole kellään semmoista valmista yhtenäistä kulttuuria jollain porukalla yhdessä, jonka ne toisi siihen osastolle esimerkiksi? Joo, kyllähän se on, että meilläkin on tosi hyvä kombinaatio, että meillä on Anne rekrytoinut meidän henkilöstö sekä Koskikotiin että Kustaankotiin ja kyllä niin kuin sen huomaa, että on hyvä kombinaatio just valmistuneita uusia hoitajia, joilla on se uusin tietotaito, mutta sitten myös tällaisia vanhoja konkareita, joilla on tosi pitkä työkokemus siellä taustalla ja sitten kun saadaan sellainen, että kukaan ei voi sanoa, että no täällä on aina tehty näin, niin kyllähän se lähtee ihan eri niin kuin vinkkelistä silloin liikkeelle. Me satsattiin vielä niin kuin Kustaankodin osalta vielä erityisesti siihen, että me niin kuin koulutettiin koko henkilökunta edeltävällä viikolla ennen kuin asukkaat alkoi muuttamaan niin tällaisen innostavaa dementiatyöhön. Että meillä oli täältä ihan tämä Suomessa tällainen dementiatyön uranuurtaja Taina Semi oli meitä kouluttamassa täällä ja Maija käytti sitten tällaista niin kuin toiminnallista, eli tällaista niin kuin ihan voimavaralähtöistä ja toiminnallisuutta, että miten lähdetään niin kuin alusta asti yksilöllisesti toteuttamaan sitä hoitotyötä täällä. Te olette saaneet hyvän alun. Kerro vielä, mistä teidän nämä vanhat konkarit on sitten tulleet. No meillä on tullut tämä SOSPasta tuli jonkun verran näitä tämä sosiaalipalvelut, eli tämä Karean nämä, jotka on niin kuin, siis kehitysvammapuolelta täällä on tullut jonkun verran, mielenterveyskuntoutujien puolelta on tullut jonkun verran, niin tietysti heillä on nyt varmaan jo osittain se sellainen kuntoutusnäkökulma on jo vähän eri vinkkelistä sitten, ja kyllä meillä on ihan niin kuin kaupungiltakin tuli muutamia tuli, että kyllähän nämä uudet, se on aina, että kun lähdetään uutta tekemään, niin monet haluaa lähteä kokeilemaan. Ja kuinka paljon teitä on tässä talossa töissä? No meillä on 0,6 mitoitus, ja kun me tällä hetkellä, tämä on 66-paikkainen tämä Kustankoti, niin meillä on tällä hetkellä meillä on 60 asukasta, niin meillä on 32 lähihoitajaa ja 4 sairaanhoitajaa, eli 1 sairaanhoitaja per ryhmäkoti on sitten. Joo. 0,6 mitoitus. Onko teillä tämmöistä omahoitajien järjestelmää, kun tuolla vanhainkodilla kuulemma olisi? On, joo, kyllä, ehdottomasti. Ja meillä on omahoitajan tehtävät määritelty myös aika niin kuin pitkälle, että mitä kaikkeen tulee sisältämään. Että me ollaan sinne tällaisten niin kuin näiden perinteisten omahoitajatehtävien lisäksi muun muassa ympätty tämmöiset omahoitajavartit viikoittain, koska omahoidettavia ja meidän lähihoitaja kuitenkaan kuin se 1-2. Että se on kuitenkin aika vähäinen määrä omahoidettavia. Että omahoitajavartit viikoittain tämmöiset, niin kuin, ehkä varttisanana on vähän sellainen hassu, mutta siinä on ajatuksena se, että kerran viikossa
omahoitaja oikeasti aidosti viettää aikaa sen oman hoidettavansa kanssa. Eli tehdään silloin sitä, mitä asukas haluaa, että luetaanko lehteä, mennäänkö ulkoilemaan vai katsellaanko vanhoja valokuvia, mitä nyt kukakin haluaa. Että sehän on ihan niin kuin jokaisesta yksilöstä lähtevää sitten. Ja sitten siellä on myös niin kuin tämmöisiä omahoitajatauluja, eli pyritään tekemään asukkaista nämä taulut sitten nyt mahdollisimman pian, kun nyt ensin tässä käynnistytään, että vähän semmoista, että mistä tämä ihminen nimenomaan pitää ja mikä on hänen historiansa, ja että se on helppo tarttua, varsinkin muistisairaan kohdalla, niin jos tulee sijaisia tai uusia työntekijöitä, niin helppo tarttua, että senhän voi tehdä vaikka kuvin, että siellä on vaikka nuotti ja avaimenkuva, jos tykkää musiikista, tai matkalaukku, jos tykkää matkustaa, tai tämmöisiä pieniä juttuja. Ja sitten just se sellainen, niin kuin ehkä se tärkein, mikä pyritään panostamaan, on se, että jokaisella se joku sellainen pieni onnenhetki päivässä, että mikä tuottaa iloa kenellekin, että toiselle se voi olla se kukkien kasteleminen, ja toiselle se taas voi olla just sitten joku lukeminen, tai ihan mitä vaan. Tiedätkö, tyttärenä, jonka isä oli dementoitunut ja sitten tuolla tehostetussa hoidossa, niin toi kuulostaa ihanalle, että ihminen otetaan persoonana, että sitä ei pueta toisten vaatteisiin ja teetetä sille sellaisia asioita, joita se ei ole koskaan tykännyt tehdä, vaan että niin kun otetaan, että tämä on herra se ja se, joka tykkää valkoisesta paidasta näin. Aina. Joo, ja sitten ei pitäisi ikinä olettaakaan. Jotenkin me nähdään niin kuin aina, jotenkin keskustelussakin puhutaan vanhuksista niin kuin sen yhtenä harmaana massana, ja sitten kuitenkin niin kuin jokainen on yksilö ja jokainen tykkää eri asioista. Ja toisaalta ei myöskään pitäisi olettaa, niin kuin mulla on itselle tullut tässä vastaan viimeisen parin vuoden aikana tämmöisiä tapauksia, että esimerkiksi vanha rouva, joka on ollut niin kuin koko ikänsä maatalon emäntä, ja sitten ajateltiin, kun on näitä leipomispäiviä, että on niinku tuoda taikinat valmiina, ja hän varmaan tosissaan ilahtuu nyt, kun pääsee leipomaan, niin hän sanoi, että hän on 40 vuotta leiponut. Onko hänen taas pakko? Että jotenkin se olettamus, mikä meillä on, että no nyt niinku tehdään hyvää tälle ihmiselle, niin se ei välttämättä, että kyllähän se täytyisi aina niinku muistaa kysyä, että mitä sinä haluat ihan oikeasti niinku, että nyt tehdä. Tai sitten oli entinen tämmöinen niin kuin puutarhuri, ison puutarhan pitäjä, joka ajatteli, että nyt toi multaa ja taimia, että hän pääsee istuttamaan niitä, niin hän niin kuin katsoi hyvin närkästyneenä, että hän on nyt kyllä ajatellut olla täällä ihan lomalla, että hän ei ole kyllä ajatellut töitä täällä tehdä. Mutta se on niin kuin huvittavaa. Että niin me oletetaan aika paljon ohitten niiden ihmisten tarpeiden. Kyllä. No vielä näistä talon teknisistä tiedoista, niin montako osastoa tai ryhmäkotia vai miksi te kutsutte niitä, niin teillä on tässä Kustankodissa? 4, ihan niin kuin Koskikodilla. Meillä on syyspirtti, sitten meillä on kesäaitta, kevätkamari ja talventupa. Nimet vuodenaikojen Aiku hieno. Ja värimaailma on sitten niin kuin suunniteltu myös sen mukaisesti. Meneekö ne jotenkin ihmisen kunnon mukaan vai miten ne menee? Ei, kyllä meillä on niin kuin kaikissa ryhmäkodeissa suurin piirtein samankuntoisia, että ei ole näin. Mistä teidän asukkaat sitten on tulleet, nämä 60, jotka tähän mennessä on täällä? No, pääsääntöisesti Mäkikylän vanhankodin vuodeosastot, eikö vaan ollut? Ja sitten oli kissan kello, kun sanoit, että oli kanssa. Joo. Niin sieltä tehostetun hoidon. Joo. Tyhjenikö se kissan kellokin muuten? Mulle jää vähän tyhjeni, joo. Mun pitää katsoa aina taas, kun Anne on kuusaalainen, minä olen Anjala Koskela. Joo. Niin pääasiassa sieltä. Onko teille tulos sitten tuosta Lauttarannan hoivakodista? Oliko meille tulossa? Mun mielestä yksi on tullut ja yksi tulee tällä viikolla. Joo. Ai, että ei sen enempää. Mutta että viikon päästä meille muuttaa sitten taas palveluseteli asukas muuttaa Porvoosta, että meillä on palvelusetelihakemuksia, tai näitä ollaan palvelusetelituottajaksi haettu useisiin kuntiin, niin meillä on varmaan toivottavasti sitten sitä kautta. Joo. Että kaikki kuitenkin tulee jotenkin tänne kunnan lähettämänä, niinkö, taikka kunta on varannut sen paikan? Joo, tai on niin kuin maksajana, joko osittain palvelusetelin kautta tai sitten kokonaan niin kuin näiden hoivapalveluiden osalta, mutta tietysti meidän asukkaat, kun tulee tänne, he maksaa itse sen vuokran. Joo. Eli tavallaan me peritään asukkaalta se vuokra ja sitten se ruokamaksu. Ja jos he on halunnut, niin he on voinut ottaa tällaisen tukipaketin, mikä sisältää nämä vuodenvaatteet, sitten nämä kaikki henkilökohtaisen hygieniatuotteet ja tällaiset, että sellainen paketti on mahdollista ottaa, mutta periaatteessa ne on ne ainoat asiat, mitä me laskutetaan. Että sitten tosiaan niin kaupunki laskuttaa hoivamaksun sitten näiden tulojen mukaisen hoivamaksun. Just. Kuitenkin nämä laitospaikoilta
siirtyi tavallaan niin kuin itse maksaviksi, että heille otettiin aikaisemmin se tietty prosenttiosuus, ja nyt he sitten valitsee niitä palveluita jonkun kanssa ehkä, että mitä he tarvitsevat niinkö. Joo, tai periaatteessa meillä kaikille, jotka tänne tulee, niin heillähän on niinku se hoiva. Eli se määrä hoiva, mitä he tarvitsevat, niin he saa täällä. Että ei meillä ole niinku tavallaan siinä laitettu mitään erikseen, että on niinku vähemmän hoivaa tarvitsevia tai enemmän hoivaa, vaan kaikki saa sen tarvitsevansa avun ja hoivan. Miten tuommoiset ihan käytännön jutut, niin kuin vaikka pyykinpesu ja tällaiset, onko niistä sitten jotenkin erilaisia mahdollisuuksia vai? Ne kuuluu meillä ihan, siis meillä kuuluu tähän vuokranmaksuun myös niin kuin kuuluu ihan pyykkihuolto ja sitten tämä siivous. Eli me ei ole niitä lähdetty erikseen mitenkään laskuttamaan. Että. Oliko siinä sitten kuitenkin, että asukas voi saada vuokratukea siihen omaan maksuunsa? Joo, eläkkeensaajan vuokratuki on mahdollista hakea, mutta se on tulosidonnainen, että jos on niin kuin hyvä eläke, niin välttämättä sitä ei myönnetä. Mutta sitten hoitotukihan on sitten tämä joko korotettu tai sitten se erityishoitotuki, mikä on sitten taas ei ole tuloista riippuvainen, niin sehän on niin kuin varmaan suurin osa meidän asukkaista on oikeutettu niihin sitten kyllä. Joo. Älyvääkö he hakea sitä, kun Kelahan ei mainosta, mutta vihjaatteko te, että kannattaa? Joo, ja tässä kohtaa täytyy sanoa, että meillä on ollut niin loistavaa tämä yhteistyö just näiden lähettävien yksiköiden kanssa, että kyllä siellä niin kuin nämä sosiaalityöntekijät on tosi hienosti hoitanut. Tai palveluohjaajathan he nykyään on niin kuin nimikkeeltä, niin tosi hienosti on hoidettu sieltä käsin nämä lähettävät tahot, ja muutenkin niin kuin yhteistyö on ollut kaupungin kanssa kyllä niin hyvä, että ei tässä ole niin kuin, että jotenkin tuntuu, että enemmän se on tuo media, joka meitä vastakkain laittelee, kuin mitä me oikeasti, mekin tässä 2 vanhaa kunnan työntekijää, niin pääsääntöisesti ollaan tässä toimittu entisten omien niin kuin työtovereiden kanssa, että ei ole mitään semmoista mihinkään suuntaan vetoa. Että tosi hienosti on niin kuin, ihan tosi saattaen on hoidettu meidän asukkaat tänne, että ollaan saatu kaikki mahdollinen tieto ja on niin kuin varhaisessa vaiheessa mun käsittääkseni kaikki nämä Kelan tuet ja lääkärilausunnot ja kaikki on hoidettu, että ei ole niin kuin. Ja totta kai me sitten täällä päässä autetaan vielä sitten niiden täyttämisessä, jos on jäänyt joku täyttämättä. Ja meillä käy lääkäri täällä kerran viikossa, että C-lausunnot ja tämmöiset järjestyy sitten sitä kautta.